monenkaltaisia tuotteitaan ravinnoksemme. Vilja on kautta aikojen ollut ihmiskunnan tärkeimpiä aineita. Onhan leipä yleensä kaiken ravinnon vertauskuva. Meidänkin pelloillamme vilja lainehtii ja tuottaa kauniita satoja. Ruis ja vehnä ovat meidän tärkeimmät ruokaviljamme, mutta myöskin ohraa ja kauraa syödään täällä. Viljelyksen ohella karjanhoito on ruoka-aineiden tuottajana erittäin tärkeä. Maito ja siitä valmistetut meijerituotteet ovat arvokkaimpia ruoka-aineitamme, joita ilman tuskin on mahdollista tyydyttävää ravintoa ajatellakaan. Niiden saantiin nähden olemme varsin edullisessa asemassa. Karjamme on tervettä ja hyvin hoidettua ja sen tuottama maito puhdasta ja voimakasta. Mutta muutkin kotieläimet tuovat oman lisänsä ruokavalioomme ja vaikeatapa taitaisi olla ilman näitäkin tulla toimeen. Älkäämme myöskään unohtako näitä siivekkäitä kotieläimiämme. Niiden tuotteethan ankarasti kilpailevat maidon kanssa parhaan ja täydellisimmän ruoka-aineen arvonimestä. Mutta palatkaamme vielä maan tuotteiden pariin. Peruna on eräs ravintomme kulmakiviä, ja sitä viljellään koko maassa, aina Ahvenanmaalta Petsamoon saakka. Nämä maukkaat ja ravitsevat mukulat ovat todellista jokamiehen ruokaa. Muitakin maan antimia kasvaa pelloillamme ja kasvitarhoissamme. Monet juurikasvit ja vihannekset ovat arvokkaita ravintomme täydentäjiä. Vihannesten saanti on vain, ikävä kyllä, rajoittunut kesäaikaan. Hedelmäviljelyksessä emme luonnollisesti pysty kilpailemaan lämpimämpien maiden kanssa, mutta yhtä ja toista meidänkin puutarhoissamme sentään kasvaa. Metsämme tuottavat lisäksi suuret määrät marjoja. Nämä ovat erinomaisia ravintomme monipuolistuttajia. Metsiemme antimia ovat myöskin monenkaltaiset herkulliset sienet. Merenrannikoilta ja lukemattomista sisäjärvistämme vielä nostetaan runsaasti vedenviljaa, monenlaisia maukkaita ja ravitsevia kaloja. Jos haluamme saada hyvän käsityksen siitä, mitä kaikkia aineksia meillä on ravinnoksemme tarjolla, on paras lähteä jonakin syysaamuna suuren kaupunteleva että värikäs. Ruoka-aineiden valikoima on epäilemättä runsas. Oikeiden ja terveydelle edullisten ruoka-aineiden valitseminen tästä kokoelmasta ei näytä niin varsin yksinkertaiselta. Mitä meidän olisi siis syötävä ja millä perhettämme ruokittava, jotta lapsemme kasvaisivat suuriksi ja voimakkaiksi ja oma terveytemme, työkuntomme ja elämän ilomme säilyisivät häiriintymättöminä? Sillä ravintomme laatu vaikuttaa kaikkiin näihin seikkoihin paljon enemmän kuin monasti luulemmekaan. Ravintokysymys on näihin aikoihin asti ollut, ja vieläkin on monelle ihmiselle, enemmän uskon kuin tiedon asia. Eräät luulevat saavuttavansa autuuden syömällä pelkkiä kasviksia. Toiset taasen syvästi halveksivat tällaisia ruohoja, ja heidän mielestään vain pihvi tai porsaankyljys ovat oikeata ruokaa. No, uskon asioista ei auta kiistellä. Onneksi on jo nykyään olemassa melko tarkkoja tietojakin eri ruoka-aineiden arvosta ja ravinnon oikeasta kokoonpanosta. Nämä tiedot on saavutettu uutteran tieteellisen tutkimustyön tuloksina. Tässä työssä on tutkijain korvaamattomana apulaisena ollut valkoinen laboratoriorotta, säyseä ja mukautuvainen eläin, joka erinomaisesti tulee toimeen ihmisten parissa ja laboratorion ilmapiirissä. Se syö halukkaasti puhtaistakin ravintoaineista kokoonpanoa ja inhimillisesti katsoen hyvin mauttomiakin ruokaseoksia. Vaihtelemalla näiden kokoomusta ja tarkkailemalla koe-eläinten kasvua ja terveydentilaa on vähitellen päästy selville eri ravintoaineiden merkityksestä. Täydellisen ravinnon tulee ensiksi sisältää riittävästi elimistömme käyttövoimaa, energiaa. Ilman energiaa ei mitään työtä voida suorittaa. Luonnossa on monenlaisia energianlähteitä. Kivihiili, bensiini, vesivoima. Ruoka on ihmiselimistön energianlähde. Mitä raskaampaa työtä teemme, sitä enemmän tätä polttoainetta tarvitsemme. Henkisen työntekijän energian tarve on pieni. Ruumiillisen työntekijät tarvitsevat sitä enemmän. Terveen ihmisen ruokahalu yleensä pitää huolen siitä, että hänen energian tarpeensa tulee tyydytetyksi. Mutta toisinaan liian hyvä ruokahalu tai ehkäpä ruokapöydän herkulliset antimet houkuttelevat meidät syömään enemmän kuin elimistömme kuluttaa, ja mitä siitä seuraa, sen hyvin tiedämme. No, saattaa olla hyvä, että on jotakin säästössä pahojen päivien varalle, mutta jos säästöt kasvavat kovin suuriksi, käy niiden kuljettaminen vähän rasittavaksi, eikä se lopuksi liene sydämellekään hyväksi.
Mutta ihmisruumis ei tule toimeen pelkällä energialla. Ravintomme täytyy myöskin sisältää riittävästi kaikkia elimistömme rakennus- ja uusimistyölle välttämättömiä aineksia. Näitä ovat ennen kaikkea valkuaisaineet ja kivennäisaineet. Valkuaisaineita on monissa ruoka-aineissa. Tärkeitä valkuaisainelähteitä ovat maito, juusto, liha, kala, munat, herneet ja viljatuotteet. Kivennäisaineista ovat tärkeimmät kalkki ja fosfori, joiden yhdistykset muodostavat luuston, kovan rungon sekä rauta, jota ainesosana sisältyy verenpunaiseen väriaineeseen verenpunaan. Kalkkilähteistämme parhaat ovat maito ja juusto. Fosforia saamme myöskin maidosta ja juustosta sekä niiden lisäksi monista muistakin ruoka-aineista, kuten lihasta, kalasta, herneistä ja viljatuotteista. Rautaa on varsinkin koko jyvistä valmistetuissa viljatuotteissa, kuten ruisjauhoissa, grahamjauhoissa ja kaurasuurimoissa. Lisäksi on rautaa herneissä, kananmunissa, maksassa ja lihassa. Sitten ravintomme täytyy vielä sisältää riittävästi erilaisia vitamiineja. Mitäs ihmeen aineita ne vitamiinit oikeastaan ovat? Viime vuosina biokemistien on onnistunut eristää tärkeimmät vitamiinit puhtaina, jopa valmistaa niitä keinotekoisestikin laboratoriossa. Puhdas A-vitamiini on kellahtavaa öljyä. Useimmat muut vitamiinit ovat valkeita, kiteisiä aineita. Tässä näemme B1-vitamiinin kiteitä suurennettuina. Vitamiineja elimistömme tarvitsee hyvin vähän, vain muutaman gramman tuhannesosan päivässä. Toisia vitamiinilajeja vieläkin vähemmän. Koko vuodenkin tarpeen tyydyttämiseen riittävät vitamiinimäärät näyttävät vielä aika pieniltä. Mutta vähempä on näitä vitamiineja ruoka-aineissammekin. Tässä määrässä voita on vain 1 tippa A-vitamiinia, ja tämä määrä ruisleipää sisältää vain pienen veitsen kärjellisen B1-vitamiinia. Kapassa perunoita on tällainen määrä C-vitamiinia. Mitkä ovat sitten tärkeimmät vitamiinilähteemme? A-vitamiinia on runsaasti kesävoissa, kananmunissa, maksassa, porkkanassa, herneissä, tomaatissa ja pinaatissa. Maitokin tietysti sisältää A-vitamiinia maitorasvaan liittyneenä. Tämän vuoksi ei ole oikein, että aikaihmiset käyttävät maitorasvan kahvikermaansa ja juottavat kuoritun maidon lapsille, kuten usein valitettavasti nähdään tapahtuvan. B-ryhmän vitamiineja tavataan varsinkin jyvien ulkoosissa, siemenkuoressa ja alkiossa, ja myöskin kaikissa niissä viljatuotteissa, joissa jyvän nämä osat ovat mukana, kuten ruisjauhoissa, grahamjauhoissa ja kaurasuurimoissa, mutta sitä vastoin ei esimerkiksi valkeissa vehnäjauhoissa eikä riisisuurimoissa. Edelleen on B-ryhmän vitamiineja maidossa, maksassa, perunoissa ja herneissä. C-vitamiineja on runsaasti eri kaalilajeissa, lantussa, nauriissa, perunoissa ja eräissä marjoissa, varsinkin mustissa viinimarjoissa ja suomuuraimissa. C-vitamiini on herkkä aine, joka ei kestä pitkäaikaista keittämistä. Myöskin ruoka-aineita pitemmän aikaa säilytettäessä pyrkii tämä vitamiini niistä häviämään. Perunasta häviää noin 2/3 sen vitamiineista kevääseen mennessä. Lantussa ja nauriissa tämä vitamiini säilyy koko joukon paremmin. D-vitamiinia on mainittavia määriä vain harvoissa ruoka-aineissa, nimittäin eräissä rasvaisissa kaloissa, kuten lohessa, sillissä ja silakassa. Edelleen sitä on maksassa, munissa ja voissa. Tärkein D-vitamiinin lähde on kuitenkin auringon valo. Auringon säteily muuttaa ihossamme olevan D-vitamiinin alkuasteen varsinaiseksi tehoisaksi vitamiiniksi. Kesällä päivän kirkkaasti paistaessa saamme varmasti yllin kyllin tätä vitamiinia. Mutta meidän kesämme on lyhyt ja talvemme pitkä ja pimeä. Suurimman osan vuotta joudumme elämään hyvin vähällä D-vitamiinilla. Aikaihmisten D-vitamiinin tarve on kuitenkin pieni, ja heihin ei tämän vitamiinin puute yleensä kovinkaan raskaasti koske. Toisin on kuitenkin pienten lasten laita. Heidän D-vitamiinin tarpeensa
on paljon suurempi ja sen tyydyttäminen vaikeampaa. Niinpä tämän vitamiinin puutteesta aiheutuva puutostauti, riisitauti, saattaa helposti puhjeta lapsilla auringottomana vuoden aikana. Kuitenkin tämä tauti voidaan yksinkertaisin keinoin estää. Kesällä on auringon terveyttä tuovaa vaikutusta muistettava käyttää hyväksi. Niinä vuoden aikoina, jolloin riittävästi auringonsäteilyä ei ole saatavissa, on lapsille ravinnon mukana annettava heidän elimistönsä tarvitsema D-vitamiini. Tavallisten ruoka-aineiden D-vitamiinipitoisuus on liian pieni tämän tarpeen tyydyttämiseksi. Ainoa varma keino riisitaudin ehkäisemiseksi pimeänä vuoden aikana on kalanmaksaöljyn tai jonkin muun vastaavan valmisteen antaminen. Tämä on tärkeintä 2 ensimmäisen elinvuoden aikana, jolloin riisitaudin uhka on suurin, ja erikoisen välttämätöntä se on keinotekoisesti ruokituille lapsille, jotka ovat riisitaudille paljon alttiimpia kuin rintalapset. Lapset helposti tottuvat kalanmaksaöljyyn ja oppivat pian jopa pitämäänkin sen mausta. Paitsi suuren määrän D-vitamiinia, kalanmaksaöljy sisältää myöskin huomattavan paljon toista tärkeää vitamiinia, nimittäin A:ta. Lapsille, jotka säännöllisesti saavat kalanmaksaöljyä, tulee siten myöskin tämän tärkeän vitamiinin riittävä samalla turvatuksi. Voidaanko Suomessa yleisesti käytettyä ravintoa pitää tyydyttävänä? Sisältääkö se riittävästi kaikkia vitamiineja ja muita elimistöllemme tärkeitä aineita? Tyypillinen suomalainen ruokavalio sisältää normaaliaikana runsaasti viljatuotteita, etupäässä ruista ja vehnää, sekä vähemmän ohraa, kauraa ja riisiä. Edelleen se sisältää maitoa enemmän kuin minkään muun kansan ruokavalio. Suurin osa tästä on koko maitoa, loppuosa on kuorittua maitoa ja kirnupiimää. Voita siihen kuuluu myöskin sekä pieni nokare juustoa, edelleen huomattava määrä lihaa sekä jonkin verran kalaa, runsaasti perunoita ja jonkin verran erilaisia kasvitarhatuotteita. Lopuksi on siinä vähän hedelmiä, marjoja sekä sokeria. Tällainen on tavallinen suomalainen ruokavalio. Mitenkä se sitten täyttää elimistömme vaatimukset eri ravintoaineisiin nähden? Valkuaisaineita tässä ruokavaliossa on riittävästi. Kalsiumia ja fosforia jopa runsaastikin. A-vitamiinia on siinä sitä vastoin selvästi liian vähän. B-vitamiinia on runsaasti ja C-vitamiinia riittävästi, mutta D-vitamiinin määrä on pikkulapsille aivan liian niukka. Meidän ravintomme ei siis ole erikoisen huono, mutta korjaamisen varaa siinä kyllä on. Kuitenkin on sen nykyiset hyvät puolet säilytettävä. Siis juokaamme edelleenkin runsaasti maitoa, sillä se on täydellisen ravinnon vankka perustus. Käyttäkäämme edelleenkin rukiista leipää, tai miksikä ei, myöskin ohra- ja graahan leipää, josta tärkeät vitamiinit ja kivennäisaineet on suurimmaksi osaksi poistettu, ei vedä näille vertoja. Mutta omistakaamme enemmän huomiota juustolle, joka sisältää monia maidon terveellisiä aineksia tiivistetyssä muodossa, sekä kananmunille, jotka täydellä syyllä kilpailevat maidon kanssa täydellisimmän ruoka-aineen kunniapaikasta. Kalaa, varsinkin silakkaa, voisimme myöskin käyttää entistä enemmän. Muistakaamme, että monet kasvikset ja marjat sisältävät runsaasti arvokkaita vitamiineja ja kivennäisaineita. Niiden runsaampi käyttö paljon parantaisi nykyisen ruokavaliomme puutteita ja antaisi sille useinkin kipeästi kaivattua vaihtelua. Älkäämme myöskään unohtako pikkulastemme D-vitamiinin tarvetta, enempää kesällä kuin talvellakaan. Näillä keinoin saamme ravintomme täydellisemmäksi, lapsemme terveiksi ja koko kansamme voimakkaaksi.